Tervetuloa mielekkään pariin tänään kiitollisuusaiheena. Onnellisuus on asia, mikä ihmisiä mietityttää ja kiitollisuus on hyvin lähellä sitten näitä onnen avaimia. Johdantona aiheeseen löytyy itävaltalainen benediktiinimunkki David Steindl-Rast, joka on tehnyt paljon yhteistyötä eri uskontokuntien ja tieteenalojen välille keskustelun rakentajana. Pyrkinyt löytämään sitä yhteistä, mitä eri katsomusten väliltä voi sitten löytyä. Ja hänellä on hyvin inspiroiva pätkä, joka katsotaan tähän alkuun johdantona aiheeseen. There's something you know about me, something very personal. And there's something I know about every one of you that's very central to your concerns. There's something that we know about everyone we meet anywhere in the world on the street that is the very mainspring of whatever they do and whatever they put up with. And that is that all of us want to be happy. In this we are all together. How we imagine our happiness, that differs from one another. But it's already a lot that we have all in common, that we want to be happy. Now, my topic is gratefulness. How is the connection between happiness and gratefulness? Many people would say, well, that's very easy. When you are happy, you are grateful. But think again. Is it really the happy people that are grateful? We all know quite a number of people who have everything that it would take to be happy, and they are not happy because they want something else, or they want more of the same. And we all know people who have lots of misfortune that we ourselves would not want to have. And they are deeply happy. They radiate happiness. We are surprised. Why? Because they are grateful. So it is not happiness that makes us grateful. It's gratefulness that makes us happy. If you think it's happiness that makes you grateful, think again. It's gratefulness that makes you happy. Now, we can ask, what really do we mean by gratefulness? And how does it work? I appeal to your own experience. We all know from experience how it goes. We experience something that's valuable to us. Something's given to us that's valuable to us. And it's really given. These two things have to come together. It has to be something valuable, and it's a real gift. You haven't bought it, you haven't earned it, you haven't traded it in, you haven't worked for it, it's just given to you. And when these two things come together, something that's really valuable to me, and I realize it's freely given, then gratefulness spontaneously rises in my heart, happiness spontaneously rises in my heart. That's how gratefulness happens. Now, the key to all this is that we can not only experience this once in a while, we can not only have grateful experiences, we can be people who live gratefully. Grateful living, that is the thing. And how can we live gratefully? By experiencing, by becoming aware that every moment is a given moment, as we say. It's a gift. You haven't earned it, you haven't brought it about in any way, you have
You have no way of assuring that there will be another moment given to you. And yet, that's the most valuable thing that can ever be given to us. This moment with all the opportunity that it contains. If we didn't have this present moment, we wouldn't have any opportunity to do anything or experience anything. And this moment is a gift. It's a given moment, as we say. Now, we say the gift within this gift is really the opportunity. What you're really grateful for is the opportunity, not the thing that is given to you, because if that thing were somewhere else and you didn't have the opportunity to enjoy it, to do something with it, you wouldn't be grateful for it. Opportunity is the gift within every gift. And we have this saying, opportunity knocks only once. Well, think again. Every moment is a new gift, over and over again. And if you miss the opportunity of this moment, another moment is given to us, and another moment. We can avail ourselves of this opportunity, or we can miss it. And if we avail ourselves of the opportunity, it is the key to happiness. We hold the master key to our happiness in our own hands. Moment by moment, we can be grateful for this gift. Does that mean that we can be grateful for everything? Certainly not. We cannot be grateful for violence, for war, for oppression, for exploitation. On the personal level, we cannot be grateful for the loss of a friend, for unfaithfulness, for bereavement. But I didn't say we can be grateful for everything. I said we can be grateful in every given moment for the opportunity. And even when we are confronted with something that is terribly difficult, we can rise to this occasion and respond to the opportunity that is given to us. It isn't as bad as it might seem. Actually, when you look at it and experience it, you find that most of the time what is given to us is opportunity to enjoy. And we only miss it because we are rushing through life and we are not stopping to see the opportunity. But once in a while, something very difficult is given to us. And when this difficult thing occurs to us, it's a challenge to rise to that opportunity. And we can rise to it by learning something, which is sometimes painful. Learning patience, for instance. We have been told that the road to peace is not a sprint, but is more like a marathon. That takes patience. That's difficult. It may be to stand up for your opinion, to stand up for your conviction. That's an opportunity that is given to us. To learn, to suffer, to stand up. All these opportunities are given to us. But they are opportunities, and those who avail themselves of those opportunities are the ones that we admire. They make something out of life. And those who fail get another opportunity. We always get another opportunity. That's the wonderful richness of life. So, how can we find a method that will harness this? How can each one of us find a method for living gratefully, not just once in a while being grateful, but moment by moment to be grateful? How can we do it? It's a very simple method. It's so simple that it's actually what we were told as children when we learned to cross the street. Stop, look, go. That's all. But how often do we stop? We rush through life. We don't stop. We miss the opportunity because we don't stop. We have to stop, we have to get quiet, and we have to build stop signs into our lives. When I was in Africa some years ago and then came back, I noticed water. In Africa, where I was, I didn't have
drinkable water. Every time I turned on the faucet, I was overwhelmed. Every time I clicked on the light, I was so grateful. It made me so happy. But after a while, this wears off. So I put little stickers on the light switch and on the water faucet, and every time I turned on, water. So you leave it up to your own imagination. You can find whatever works best for you, but you need science in your life. And when you stop, then the next thing is to look. You look, you open your eyes, you open your ears, you open your nose, you open all your senses for this wonderful richness that is given to us. If there's no end to it, that is what life is all about, to enjoy what is given to us. But then we can also open our hearts for the opportunities also to help others, to make others happy, because nothing makes us more happy than when all of us are happy. And when we open our hearts to the opportunities invite us to do something. And that is the third. Stop, look, and then go, and really do something. And what we can do is whatever life offers to you in that present moment. Mostly it's the opportunity, enjoy. Sometimes it's something more difficult, but whatever it is, if we take this opportunity, go with it. We are creative. Those are the creative people. And that little stop, look, go is such a potent seed that it can revolutionize our world. Because we are at the present moment in the middle of a change of consciousness. And you will be surprised I'm always surprised when I hear how many times this word gratefulness and gratitude comes up. Everywhere you find it, a grateful airline, a restaurant gratefulness, a cafe gratefulness, a wine that is gratefulness. Yes, I've even come across a toilet paper that's brand is called Thank You. There is a wave of gratefulness because people are becoming aware how important this is and how this can change our world. It can change our world in immensely important ways. Because if you're grateful, you're not fearful. And if you're not fearful, you're not violent. If you're grateful, you act out of a sense of enough and not of a sense of scarcity, and you're willing to share. If you're grateful, you are enjoying the differences between people, and you are respectful to everybody. And that changes this power pyramid under which we live. And it doesn't make for equality, but it makes for equal respect, and that is the important thing. The future of the world will be a network, not a pyramid turned upside down. The revolution of which I'm speaking is a non-violent revolution, and it's so revolutionary that it even revolutionizes the very concept of a revolution. Because the normal revolution is one where the power pyramid is turned upside down, and those who were on the bottom are now on the top, and are doing exactly the same thing that the ones did before. What we need is a networking of smaller and smaller groups who know one another, who interact with one another, and that is a grateful world. A grateful world is a world of joyful people. Grateful people are joyful people. And joyful people, the more and more joyful people there are, the more and more we'll have a joyful world. We have a network for grateful living, and it has mushroomed. We couldn't understand it why it mushroomed. We have an opportunity for people to light a candle when they are grateful for something. And there have been 15 million candles lit in 1 decade. People are becoming aware that a grateful world is a happy world. And we all have the opportunity, very simple, stop, look, go, to transform the world.
to make it a happy place. And that is what I hope for us. And if this has contributed a little to making you want to do the same, stop, look, go. Thank you. Siinäpä varsin inspiroiva lähestymistapa kiitollisuuteen. Ensimmäinen näistä, pysähtyminen, on meille vaikeaa kiireen keskellä ja sitä varten käydään alkuun läpi tietoista läsnäoloa eli mindfulnessia. Se on nimenomaan juuri tähän hetkeen pysähtymistä, huomion tarkoituksellista kiinnittämistä lempeällä, sallivalla asenteella. Ja mindfulness on taito, joka harjoittelun myötä muuttuu paremmaksi. Ja koska se on läsnäolon taitoa, läsnäoloa meidän kokemukselle, se ei ota kantaa meidän kokemuksen sisältöä. Ja sen takia mindfulness sopii kaikille ihmisille meidän maailmankatsomuksesta ja uskomuksista riippumatta. Me voidaan olla kaikille näille läsnä, pysähtyä tarkastelemaan, että mitä meissä tapahtuu. Se voidaan jakaa 3 peruskomponenttiin, josta ensimmäinen on attentio, huomion kiinnittäminen tähän hetkeen. Mitä juuri nyt tunnen, mitä koen, mitä ajattelen, mitä kokemuksessani tapahtuu nyt. Toinen osa on intentio, määrätietoinen aikomus. Olemme kiinnostuneita ja tarkoituksella läsnä meidän kokemuksessa. 3. ja melkeinpä tärkein näistä on lempeä, avoin, salliva suhtautuminen. Riippumatta siitä, mitä koemme, kaikki on ok, kaikki on tervetullutta. Ei tarvitse kritisoida, arvostella, tuomita tai manipuloida meidän kokemusta, vaan olemme avoimia ja kaikki elämän vivahteet ovat tervetulleita. Käytännössä tarkoittaa sitä, että valitsemme huomion kohteeksi jonkin sensorisen tuntemuksen, esimerkiksi hengityksen liikkeet. Kun huomio on sensorisessa kokemuksessa, se on varmasti tässä hetkessä. Huomio pidetään tuntemuksessa. Sitä voi ajatella ikään kuin ankkurina. Huomiolaiva purjehtii tietoisuuden merellä ja ankkuroi itsensä johonkin kohtaan, minkä luokse huomio palautetaan aina uudestaan ja uudestaan. Tuntemuksia tarkkaillaan lempeällä ja sallivalla asenteella. Ja kun huomio lähtee seikkailemaan, tunnistetaan harhailun kohde lyhyellä toteamuksella, ikään kuin hashtaginä tai tarrana, suunnittelua, nälkä, pitkästymistä, iloa, riemua ja huomio takaisin ankkurin luokse. Voit laittaa silmät kiinni ja ottaa hyvän asennon ohjaan ensimmäisen harjoituksen. Etsi kohta, missä tunnet hengityksen selvästi. Se voi olla vatsan liikkeet, pallean liikkeet, ilmavirta suussa, sieraimissa. Kohdalla ei ole väliä. Tärkeintä, että tunnet sen selvästi. Tarkastele tuntemuksia lempeällä ja sallivalla asenteella. Riippumatta siitä, mitä koet. Kaikki on ok. Ja tee valitsemastasi alueesta tukikohta huomiollesi. Aina kun huomio lähtee harhailemaan, tunnista harhailun kohde lyhyellä toteamuksella ja palauta huomio takaisin ankkurin luo. 5 minuuttia lähtee nyt.
Lempeästi pistä merkille, missä huomio menee ja palauta se takaisin hengitykseen. Voit avata silmät. Mitä kiitollisuus oikein on? Se on asenne, joka virittää meidät vastaanottamaan sitä kaikkea kylläisyyttä ja runsautta, mitä elämällä on meille tarjota. Se on mindfulnessin komponentti, asenne, hyväksyntää, avoimuutta, sallivuutta. Silloin kun me ei rajata meidän kokemusta tietynlaiseksi, silloin me ollaan vastaanottavaisia koko sille rikkaudelle, mitä meille on tarjolla. Se on myös syvää onnellisuutta, joka on riippumaton meidän olosuhteista. Kiitollisuutta ei voi ottaa meiltä pois, koska se on vastaanottavuutta. Se tulee sisältä päin. Ja kiitollisuus herää meidän sisällä, kun me kohdataan jotain arvokasta ja ymmärretään, että se on lahja, se on meille annettu. Ja jokainen hetki on tietyllä tapaa mittaamattoman arvokas lahja, koska se sisältää loputtomasti mahdollisuuksia nauttia elämästä, oppia asioita. Ääretön potentiaali kätkettynä jokaiseen hetkeen. Ja kiitollisuus on myös taito, jota voimme vaalia ja vahvistaa avoimella, vastaanottavalla asenteella, kun emme rajaa oletuksilla ja haluillamme kokemustamme tietynlaiseksi, annamme tilaa kiitollisuudelle. Albert Einstein on todennut, on 2 tapaa elää elämääsi. Toinen on kuin mikään ei olisi ihmeellistä. Toinen on kuin kaikki olisi ihmeellistä. Ja epävirallisena jatkona itse uskon jälkimmäiseen, sanotaan hänen tokaisseen. Elämä on ihmeellistä, kun säilytämme nimenomaan tämän avoimen asenteen. Ja elämä muuttuu tylsäksi ja harmaaksi, kun luulemme tietävämme jo kaiken, kuinka asioiden pitäisi olla. Ja sitten petymme, kun todellisuus ei vastaakaan kuvitelmiamme. Kiitollisuuden esteenä on velvollisuus ja pakko. Kun suoritamme tehtäviä rutiininomaisesti,
Unohdamme, että leikki pitää sisällään iloa ja uteliaisuutta. Jos leikimme konetta, nämä kaksi asiaa unohtuvat. Olemme asennoituneet suorittamaan, emme nauttimaan. Toinen on menettämisen pelko. Pelkäämme, että saamme itse vähemmän, jos jaamme muille. Ja se kätkee taakseen itsekkyyttä ja ahneutta. Sen takia rajaamme mahdollisuuden jakaa pois. Kolmas on syyllisyys, arvottomuuden kokemus. Jostain syystä meihin on uponnut hyvin syvälle, että mielihyvää ei oikeastaan saisi kokea ja hyvät asiat pitäisi ensin ansaita. Kuitenkin rangaistuksia saa kokea ihan loputtoman määrän. Tämä on hyvin epäreilu, jos lähdemme tarkastelemaan sitä kirjoittamalla plussat ja miinukset ylös. Ja neljäs on kiire. Juoksemme hetkien läpi, koska kuvittelemme, että saamme enemmän, kun puristamme niitä mahdollisimman tiheään ja mahdollisimman paljon. Mutta lopputuloksena hätäily vie meiltä nimenomaan tilaisuuden nauttia ja arvostaa hetkiä. Määrä sekoittuu laatuun. Sellaiset asiat kuin kiittämättömyys tai itsestäänselvyys ovat tietyllä tapaa kiirehtimistä. Juoksemme meille annettujen kokemusten ja lahjojen lävitse ilman, että pysähdymme nauttimaan niistä. Ja kaikki nämä asiat voidaan perata oikeastaan siihen, että maaperä, mihin kokemuksemme nojaa, perustuu niukkuuteen, puutteeseen. Se saa meidät käpertymään. Minulla ei ole aikaa nauttia elämästä. Minulla ei ole varaa kokea tätä kokemusta. Tämä hetki on viallinen, siitä puuttuu jotain asiaa X. Koska se on puutteellinen, koska se on niukka, en voi arvostaa sitä, en voi kohdata sitä. Ja vastaavasti, jos lähtökohtana on riittävyys, runsaus, yltäkylläisyys jopa, olemme rentoja, olemme hyväntuulisia, olemme vastaanottavaisia. Ja rikkauden salaisuutena on se, että emme rajaa elämäämme tietynlaiseksi. Mitä vähemmän ylläpidämme oletuksia, filttereitä, sen enemmän pystymme kokemaan elämää koko rikkaudessaan. Annamme mahdollisuuden jokaiselle hetkelle. Mitä vähemmän rajaamme, sen enemmän voimme kokea mahdollisuutta. Ja vastaavasti kun toimimme runsaudesta ja yltäkylläisyydestä käsin, meidän on helpompi arvostaa ja kohdata myös muita ihmisiä, jakaa, olla ystävällisiä. Silloin kun olemme käpertyneenä, emme näe ketään muuta kuin itsemme ja omat puutteemme. Lähtökohta on siis äärimmäisen tärkeä. Ota jälleen rento ja ryhdikäs asento. Voit laittaa silmät kiinni. Muodosta hengityksestä ankkuri. Ja tuo sitten mieleesi jokin rutiini, jokin velvollisuus, jonka koet taakkana tai rasitteena. Säilytä kosketus tähän hetkeen ankkurin avulla ja tarkastele kokemustasi juuri nyt. Mikä estää sinua kokemasta iloa ja kiitollisuutta tästä rutiininomaista asiasta? Pyri säilyttämään utelias ja lempeä asenne. Tarkoituksena ei ole kehitellä puolustuspuheita tai keksiä tarinoita. Pelkkä läsnäolo riittää. Mikä estää minua kokemasta kiitollisuutta ja iloa?
Kysy hiljaa mielessäsi, millä rajoitan kiitollisuutta elämässäni? Ja tarkastele lempeästi, mitä nousee pintaan. Millä rajoitan kiitollisuutta elämässäni? Ja pelkkä läsnäolo riittää. Tuo lempeästi huomio takaisin ankkuriin. Ja palauta jälleen mieleen jokin taakkana koettu rutiini. Tällä kertaa kysy itseltäsi, mitä mahdollisuuksia rutiiniin kätkeytyy. Mistä voin olla kiitollinen? Tuo huomio lempeästi takaisin ankkuriin. Ja tuo mieleesi jokin toinen rutiini arjestasi. Mitä mahdollisuuksia siihen kätkeytyy? Mistä voin olla kiitollinen?
Voit avata silmät. Niin kuin äskeisessä harjoituksessa huomasimme, näkökulma vaihtuu hyvin pienellä asialla, kun suhtaudumme asioihin pakkoina ja velvollisuuksina. Mieleemme muodostuu pitkä suorituslista asioista. Nämä. Sitten voin olla onnellinen. Sitten voin nauttia. Sitten saan pysähtyä hetkeksi. Kun mielessämme on sana täytyy, pitää, on pakko, kokemus rajautuu rasitteeksi ja velvoitteeksi. Kun vaihdamme lähtökohdaksi kiitollisuuden, avaamme perspektiiviä kaikille mahdollisuuksille, mitä pieniinkin asioihin ja jokaiseen hetkeen kätkeytyy. Minä saan. Minulla on mahdollisuus. Ja useimmiten minulla on mahdollisuus nauttia. Minulla on mahdollisuus oppia. Minulla on mahdollisuus auttaa. Yksi sana muuttaa kontekstin dramaattisesti valoisampaan suuntaan. Ja tämä on äärimmäisen hyödyllinen harjoitus. Aina kun tulee mieleen, että pitäisi, niin saan. Minulla on mahdollisuus. Koska kun näemme asian mahdollisuutena, emme rajaa sitä ja annamme uusille ja yllättäville käänteille tilaa. Arki tuulettuu. Sopivana metaforana elämä on kuin joessa virtaava vesi. Kaikki muuttuvat, kaikki asiat ovat jatkuvassa liikkeessä. Ja kiitollisuus näkee tämän raikkaan veden, joka virtaa meitä kohti, yltäkylläisenä lahjana. Saamme koko ajan nauttia uusista kokemuksista. Voimme kohdata jokaisen hetken ilolla ja arvostuksella, jos pysymme sille avoimena. Ja vastaavasti anteliaisuus on sitä, että emme yritä rakentaa patoa tähän virtaan. Yritä rajata sitä ja haalia itsellemme ammetta, vaan annamme virran jatkaa kulkuaan eteenpäin, virkistämään ja tuottamaan iloa kaikille muillekin. Viimeisenä harjoituksena kiitollisuus yleisesti. Kiitollisuuden aiheet elämässämme. Jälleen kerran, ota hyvä asento. Voit laittaa silmät kiinni ja tehdä hengityksestä ankkurin. Ja tuu mieleesi jokin asia elämästäsi, josta olet kiitollinen. Ja tarkastele kokemustasi lempeydellä ja hyväksynnällä. Anna kiitollisuuden avartaa mieltäsi ja sydäntäsi. Voit antaa kiitollisuuden johdattaa sinut seuraavaan kiitollisuuden aiheeseen. Tuo mieleesi jokin toinen asia, josta olet kiitollinen. Ja tarkastele kokemustasi. Huomaa, miten kiitollisuus avartaa, tekee tilaa.
Tuo lempeästi huomio takaisin hengitykseen. Ja tuo mieleesi jokin asia, jonka olet oppinut, josta voit olla kiitollinen. Tuo seuraavaksi mieleesi jokin tärkeä ihminen, josta olet kiitollinen. Tuo sitten mieleesi jokin mahdollisuus toteuttaa itseäsi, josta olet kiitollinen.
Tuo lopuksi huomio takaisin hengitykseen. Voit avata silmät. Yhteenvetona kiitollisuutta on hyvin helppo toteuttaa. Se vaatii sen, että pysähdymme tähän hetkeen, ankkuroimme ensin huomiomme siihen, mitä juuri nyt tapahtuu. Ja tähän hengitys on erinomainen apukeino. Se on aina saatavilla ja aina muistuttaa meitä, että ai niin, mitä nyt tapahtuu, mitä tässä hetkessä on tekeillään. Toinen vaihe on katsoa kokemusta avoimin silmin. Avoin hyväksyvä asenne auttaa meitä näkemään mahdollisuudet. Kun vaihdamme mielessämme sanan täytyy sanaan saan, niin vaihdamme näkökulmaa niukkuudesta runsauteen. Kiitollisuus auttaa meitä näkemään mahdollisuuksien loputtoman kirjon. Viimeinen vaihe on tarttua rohkeasti tilaisuuteen, minkä kiitollisuus meille paljastaa. Kun annamme kiitollisuuden johdattaa toimintaamme, elämän loputon kirjo, nautintoja ja mahdollisuuksia jakaa ja oppia on meille avoinna. Eikä menetystä tilaisuudesta kannata lannistua, sillä jokainen hetki sisältää aina uudenlaisen mahdollisuuden. Se vaatii vain sen, että olemme läsnä ja avoinna sille. Se ei välttämättä ole samanlainen kuin edellinen tilaisuus, mutta haaste ja kutsu seikkailuun on löytää mahdollisuus jokaisesta hetkestä. Ja lopuksi jonkun tuntemattoman, hienosti paketoima oivallus. Jos emme osaa olla kiitollisia jo siitä, mitä meillä on, mikä saa meidät luulemaan, että olisimme onnellisia saadessamme vähän lisää. Rikas ei ole se, jolla on paljon, vaan jolta puuttuu vähän. Kiitos.